Tervetuloa Builder Talk-podcastiin. Minä olen Julius Tuomikoski ja tämän jakson sinulle tarjoaa Builderhead. Builderhead on projektinhallintaohjelmisto kiinteistö-, energia- ja rakennusalalle. Tällä kertaa meillä on vähän spesiaalimpi jakso, kun tutustutaan juuri julkaistuun kiinteistöalan markkinapaikkaan Yieldiin, jonka kautta kiinteistösijoituskohteiden osto, myynti ja analysointi helpottuu merkittävästi. Mä oon saanut tänne Valon studion seuraksi kaksi tämän uuden innovaation taustajehua, Mikko Ollikkala ja Matti Koivunoron. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Kiitoksia. Kiitos. No aloitetaan ihan siitä, että mitä miehiä ootte, vaikka Mikosta ensin, niin lyhyet esittäytymiset. Yes, Ollikkalan Mikko on tosiaankin meikäläinen ja 15 vuotta on tullut verkkopalvelu bisnesten parissa touhuttua pääsääntöisesti yrittäjänä Suomessa ja nuorempana miehenä myös vähän pitkin poikin Eurooppaakin ja viimeisin semmoinen mainitsemisen arvoinen hanke verkkopalveluiden parissa ennen Yieldia oli Offerilla, jota olin mukana perustamassa ja jossa olin toimarina ja siitä 2020 myin viimeiset omat osakkeet pois ja sen jälkeen on tullut käytettyä sitten vähän enemmän aikaa asuntosijoittamiseen ja sijoittamiseen ylipäätänsä ja niistä havainnoista, mitä siinä tuli tehtyä, niin myöskin niin kuin Yieldin idea alun perin syntyi. Juuri näin. Tämmöisellä taustalla. Mites Matti? No joo, tosiaan Koivunoron Matti on nimi ja vähän toisenlainen tausta, että mulla on semmoinen pitkä, olisiko noin 15 vuoden kokemus erinäköisistä asuntorakentamisen tehtävistä, eri rakennusliikkeistä ja viimeisimpänä olin semmoinen kuin VRP Etelä-Suomi Oy, niin toimitusjohtajana siellä ja ne hommat loppu mulla tuossa heinäkuun lopussa ja tietysti kovana tekijämiehenä piti keksiä, että mitä tässä sitten rakennusalan kilpailukielon aikana tehtäisiin ja me ollaan Mikon kanssa tutustuttu juurikin tämän edellisen työnantajani aikana. Mikko osti meiltä silloin pari sijoituskämppää ja paljon tykätty niin kuin sparrailla aiheella ja yksi keskustelu sitten johti toiseen ja lopulta tähän, että nyt ollaan yhdessä oltu pistämässä Yieldiin pystyyn ja mahtava homma kokeilla jotain täysin uutta. Kuulostaa erittäin hyvältä. Joo, tämä niinku, työelämän meriteistä nyt niin oli mainittu jo useita, mutta pikkusen pitää kuitenkin niinku pöyhästä tätä, kun Matti tunnetaan kovana urheilijana, niin paljonko se nyt oli se Ironmanin ennätys tällä hetkellä? No aivan alle 10 tuntia ei ole täysmatkaa päästy, että siellä 10,5 tunnin tietämissä. Onko omasta mielestä vielä huonokuntoinen? Se on vielä huonokuntoinen, kun yli 10 tunnin menee. Joo, no niin, me tavalliset kuolevaiset laitetaan kuitenkin teräsmieskategoriaa ehdottomasti. Kyllä. Näillä meriteillä. No, otetaan lyhyesti kiinni tähän Yieldiin. Eli minkälainen homma tässä on kyseessä? Mä tuossa alkuintrossa vähän jo pohjustinkin myyntiä, ostoa, analysointia, mutta mistä tämä idea lähti ja mikä se oikeastaan on? Yes, eli Yield on tosiaankin rakennettujen sijoituskohteiden markkinapaikka. Ja tässä alussa meille pystyy ilmoittaa jo asunnon, toimitilan tai autopaikan, minkä kokee olevan kelpo sijoituskohde. Ja ajatus Yieldiin lähti alun perin siitä, että näitä niin kuin omia sijoituskohteita aiemmin myydessä, niin joka kerta kävi mielessä näihin niin kuin olemassa oleviin palveluihin niitä listatessa se, että koska näitä kohteita, mitä mulla on ja mitä on ollut, niin on koittanut myydä tuoton kautta, sen tuottoprosentin ja sen sijoituskeissin kautta. Ja nykyiset palvelut ei oikein mahdollistanut niiden keskeisten tuottotekijöiden viestimistä. Ja
tästä sitten, niin kuin Matti tokasi, niin asia johti toiseen ja päätettiin, että tämä ongelma on niin ilmeinen, että tähän on niin kuin pakko lähteä yhdessä keksiä ratkaisua. Ja se, miten niin kuin ihan käytännön tasolla yieldi eroaa nykyisistä markkinapaikoista, vaikkapa Oikotiestä, Etuovesta tai toimitilat.fiistä, on se, että meillä on pakotettua ilmoittaa syötetystä kohteesta joko nykyinen vuokra tai sitten arvio mahdollista vuokrasta. Ja näiden kautta, kun me tiedetään myös kohteen hoitokulut, niin me voidaan laskea jokaiselle kohteelle vertailukelpoinen vuokratuotto. Ja tämän vuokratuoton tietämisen jälkeen jokainen potentiaalinen ostaja voi siellä kohdesivulla sitten muuttaa erilaisia tuottotekijöitä, kuten vaikka omarahoitusastetta tai rahan hintaa tai tämmöisiä. Ja sitten miettiä, että miten se kohde voisi sopia omaan tuottotavoitteistoon. Ja tosiaankin asunnot, toimitilat ja autopaikat on meillä kategorioina, ja asunnoista me myös haetaan todellinen Airbnb-tuottotieto. Okei. Miten sitä haetaan? Eli meillä on siis viimeisen vuoden ajalta ihan niin kuin toteutunut Airbnb-data. Me tiedetään montako asuntoa ja minkälaisia on laitettu varattaviksi Airbnb:hen. Me tiedetään, kuinka monta yötä niistä asunnoista on varattu ihan faktisesti. Ja me tiedetään myös, että mihin hintaan nämä yöt on mennyt kaupaksi. Ja tätä kautta me voidaan postinumero ja asunnon kokokohtaisesti laskea asunnolle Airbnb-tuottoarvio, joka taas sitten mahdollistaa myös niin kuin parempaa analytiikan antamista kohdekohtaisesti. Jos ehkä pureudutaan hetkeksi vielä tähän, hyvin niin kuin tulikin tuossa esille, tavallaan tämä ongelma, että sitä tietoa oli vaikea ja nykyiset niin kuin palvelut ei tue semmoisen tuottotiedon kertomista näissä myynti-ilmoituksissa, mutta minkälainen tuo kenttä ylipäätäänkin on? Miten tällä hetkellä, jos haluat ostaa hyvän sijoituskohteen, niin miten sä sen arvion voit tehdä? Miten tuo markkina pelittää ylipäätään tällä hetkellä? Niin no, mulla on semmoinen silmiä avaava käytännön esimerkki, mikä sai minut innostua tästä ideasta, on ihan minun tosi elämän ystävä Hannu. Hannu on tämmöinen tyypillinen suomalainen perheen isä, jolla on vähän kertynyt rahaa sukan varteen ja haluaa ostaa se ensimmäisen ja toisen sijoitusasunnon. Hannu on kotosi Itä-Suomesta Joensuusta ja huomasi, että Hannulla on niin kuin helppoa ostaa sijoitusasunto Joensuusta, koska markkina on tuttu. Vanhemmat ehkä asuu vielä siellä, niin pystyvät vähän katsoa asunnon perään. Vuokrataso on tuttu, joten eipä se Hannu juuri muualta sitten vuokra-asuntoja katsele. Ehkä sitten myös täältä Joensuusta, tai korjaan täältä Helsingistä, missä nyt asuu, mutta et niin kuin hyvin suppea on se kenttä, mistä näitä kattelee. Ja toi oli ehkä niin kuin se, mikä sai omat silmät avautumaan, että tämmöisellä yieldin palvelulla me saadaan niin kuin koko Suomi vuokra-asunnot kaikkien tämmöisten Hannujen nähtäville tai tietoisuuteen. Juuri näin. Et ei tarvitse lähteä niin kuin monesta eri paikasta ensin etsiä asuntojen hintoja, vuokratasoa, tämmöistä, vaan kasataan se kaikki tieto siihen samaan helposti vertailtavaan muotoon. Juuri näin. Itsellä on tullut vastaan, kun olen joskus katsonut erilaisia potentiaalisia niin kiinteistösijoituskohteita, niin netistähän löytyy erilaisia vuokratuottolaskureita ja muuten, mutta niistähän monesti puuttuu tavallaan se vertailukohta, ja tietyllä tavalla se joudut tekemään aika paljon manuaalista työtä siihen, että saat luotettavasti vertailtua, niin miten tuossa yieldissä niin saa tavallaan sen vertailun oikeasti suhteessa markkinan muuhun tarjoamaan niin kuin fiksulla tavalla tehtyä? Jes, eli kun asiakkaana menee meidän palveluun sisälle, yieldi.comiin, niin asiakas näkee ihan niin kuin millisekunneissa erityyppisten kohteiden vuokratuottoja ja asunnoissa Airbnb-tuottoja. Ja
Ja on niin kuin hyvin helppo tehdä se semmoinen niin kuin nopea katselmus siitä, että Forssassa yksiöt, jotka on tehty 1980-luvulla, näyttää tuottavan 9%, kun taas sitten teollisuuskiinteistöt Joensuussa, jotka on niin kuin vasta valmistunut, niin näköjään pystyykin saamaan yli 10 tuottoa. Ja sitten taas toisaalta voi havahtua siihen, että vaikkapa rovaniemeläinen Airbnb tai rovaniemeläinen kolmio Airbnb-käytössä pystyy tuottaa sitten 11% tuottoa. Ja nämä kaikki äskeiset luvut on oikeastaan ihan oikeita lukuja, että meille on tässä ennen lanseerausta saatiin jo pitkäliutakohteita meille listaukseen, ja silloin kun niitä pläräilin läpi, niin havahduin näihin kaikkiin äsken mainittuihin tuottotietoihin. Ja vaikka jonkun verran asuntosijoittamisen kanssa on niin kuin painiskellut, niin silti tein monta havahdusta siitä, että minkälaisia eri tuottoja voi mistäkin saada. Että ne ei niin kuin sivistyneellekään ihmiselle, mitä moni suomalainen on, niin ne ei ole niin kuin perimätietoa, että mitä tuottoa mistäkin voi saada. Ja meillä ne on niin kuin nopeasti silmältävässä, helposti tutkittavassa muodossa. Joo. Kuinka iso tämä markkina on? Sijoitusasuntoja. Paljonko on tällä hetkellä semmoisia ihmisiä Suomessa esimerkiksi, ketkä omistaa sijoitusasuntoja? Ja sitten kiinnostaisi kuulla myös, että onko tietoa, miten Suomi vertautuu muihin markkinoihin. Ollaan kuitenkin lähes napajäätikköjen korkeuksilla, että asukastiheys on hyvin, hyvin maltillinen. Joo, no yksi semmoinen luku, mikä itsellekin tuli tietoon vasta nyt niin kuin tämän projektin myötä, oli, että Suomessa on yli 300 000 yksityistä vuokraantajaa. Oho. Mikä tarkoittaa sitä, että näillä on kaikilla ainakin yksi vuokra-asunto. Että se on valtava kenttä, mitä Suomessa on vuokralaisia tai vuokranantajia. En tiedä, osaako Mikko paremmin vastata, että miten Suomi vertautuu muihin maihin, mutta... No, semmoinen knoppitieto tuli, että esimerkiksi Saksassa on mun muistaakseni 9 miljoonaa ihmistä, ketkä omistaa yhden tai useamman vuokra-asunnon tai asunnon joka vuokralla. Ja tämän oikeastaan niin kuin tästäkin havainnosta johtain niin ollaan ajateltu, että jahkataan saadaan Suomessa pyörimään hyvin ja saadaan ensin niiden Forssa ja Rovaniemen ja Orimattilan kohteille, mitä on listattu, niin hyvin luotua kysyntää, niin sen jälkeen olisi mahtavaa päästä ratkoa tätä sijoituskohteiden likviditeetin parantamishaastetta muuallakin maailmassa. Juuri näin. Jos ajattelee näitä niin kuin markkinapaikalla kohtaavia tahoja, eli käytännössä myyjiä ja ostajia sijoituskohteiden osalta, minkä profiilin henkilöitä nämä ovat? Siellä varmaan aika kirjavaa sakkia, mutta mikä on se yieldin ensisijainen kohderyhmä tai ne kohderyhmät? No jos miettii niin kuin ilmoittajaa, niin meillähän on jo tähän mennessä asiakkaana niin kuin ilmoittajapuolella on ihan kiinteistövälitysketjuja, rakennusliikkeitä, erilaisia kiinteistörahastoja ja sitten ihan yksityisiä henkilöitä. Ja varmaan niin kuin asunnon ostajapuolella mulla se on ollut niin kuin koko ajan omassa mielessä se Hannu, joka on se ykkösasiakas, joka haluaa ostaa sen ensimmäisen tai toisen sijoituskämppänsä. Juuri näin. Mutta ihan samalla tavalla niin ostajakinhan voi olla ihan kuka tahansa. Kyllä. Ja sitten niinku, toi on ollut hyvä havainto just niinku nyt, kun meillä on paljon listattu esimerkiksi näitä erilaisia varasto-osakkeita, niin miten kovia sijoitustuotteita ne on. Ja jollekin Hannulle, joka on aina vaan miettinyt sitä sijoitusasuntoa, voi tulla hyvinkin niin kuin isona yllätyksenä, minkälaisiin tuottoihin pääsee varastoissa. Sitten on tutustuttu tuohon niin kuin liiketilaa kenttään, varsinkin siellä ihan tämä niin kuin
myytävien liiketilojen markkinointi on todella heikolla tolalla tällä hetkellä. Et siihen tullaan varmasti tuomaan paljon apua meidän palvelulle. Erittäin hyvä. Tämä on kyllä semmoinen, mitä olen itsekin huomannut, että niin kuin tietoa pantataan, Kyllä. mikä ei välttämättä ehkä ole se järkevin tapa tänä päivänä. No, meillä on tässä Builder Talkin haastattelussa ollut paljon kiinteistö- ja rakennusalan ihmisiä, ja lähes poikkeuksetta on tullut puheeksi tämä niin kuin markkinan erittäin haastava tilanne. Niin miten tämä haastaa Yieldin lanseeraamista, kun nyt kynnetään pohjalla? Onko se hyvä vai huono juttu teille? No se on varmaan sekä että se plussa, mikä tästä markkinatilanteesta on meidän tyyppiselle palvelulle nähtävissä, on se, että on varmasti kasvava määrä ihmisiä, kelle olisi hyötyä päästä eroon niin kuin yhdestä tai useammasta sijoitusasunnosta. Et ei välttämättä lähteä kokonaan pois sijoitusasunto tai kiinteistösijoituspelistä, mutta vähintään keventää salkkua. Ja sitten taas toisaalta suomalaisilla ihmisillä makaa tällä hetkellä tilastojen mukaan 100 miljardia euroa tilillä rahaa. Niin on siellä niin kuin myös jonkinlainen ainakin ostolaitapotentiaali olemassa. Et tämän kautta haluttaisiin niin kuin parantaa niin kuin kohteiden myytävyyttä myös. Että haluttaisiin havahduttaa ihmiset siihen, että vaikka tällä hetkellä varsinkin mediassa on aika paljon niin kuin negatiivissävytteisiä uutisia asuntosijoittamisesta ja ylipäätään niin kuin asuntojen omistamisesta, joille on niin kuin joistakin näkökulmista tarkasteltuna myös ihan niin kuin peräki. Mutta haluttaisiin tuoda se näkökulma myös tähän hommaan, että edelleenkin kohteista voi saada hyvää tuottoa, ja tänä päivänä se tuotto voi olla parempi kuin vuosi sitten, koska hinnat on hieman laskenut. Ja toivottavasti yieldi on se semmoinen kauppaa vauhdittava välipalikka siinä. Ja kyllähän tässä nyt, kun tosiaan itsekin rakennusliikkeessä olin vasta töissä ja tiedän ja tunnen sen tuskan, mikä niin kuin tällä hetkellä gründereillä on, kun asunnot ei liiku. Että kyllähän tässä ollaan niin kuin ratkaisemassa tosi isoa valtakunnallista ongelmaa tällä hetkellä. Ja esim. Tuo Airbnb-palikka on kyllä niin kuin avannut tosi paljon silmiä. Että monet sellaiset asunnot, jotka ei välttämättä toimi tällä hetkellä pitkäaikaisvuokrauksessa, niin voi olla Airbnb-käytössä todella kovia sijoituskohteita. Että uskon ja toivon, että meistä on niin kuin ammattirakennuttajillekin paljon apua tämän meidän tuotteen kanssa. Kuulostaa erittäin hyvältä. Miten vielä semmoinen kysymys, millä yieldi tekee rahaa? Mikä teidän ansaintalogiikka on? Joo, yieldi ottaa 67 euroa per ilmoitus, mitä yieldiin julkaistaan. Olipa sitten kyseessä asunto tai toimitila tai autopaikka, mikä meille ilmoitetaan, niin meillä ilmoituksen julkaiseminen maksaa 67 euroa per ilmoitus, ja se on voimassa 3 kuukautta aina kerrallaan. Että tähän alkuun meidän pääansaintalogiikka on tuo. Jatkossa sitten on mahdollista, että tuodaan meille mahdolliseksi erilaisten alalla merkittävien tahojen markkinoiminen myös meidän palvelussa. Esimerkiksi jos vaikkapa joku pankki haluaa tavoittaa niitä sijoituskohteita etsiviä ihmisiä, ketä meidän sivu on täynnä, niin tuodaan se sitten myöhemmin mahdolliseksi erilaisten mediaratkaisuiden kautta, mutta tällä hetkellä ilmoitusten myynti on meidän ydinbisnestä. Niin ja sitten ehkä voisi vielä lisätä, Airbnb-vuokraushan on Suomessa vielä tosi, voisi sanoa, lapsen kengissä ja on varmasti sellainen bisnes, vaikkakin nyt on huomattu, että monet kaupungit yrittää laittaa vähän kapuloita rattaisiin lyhytaikaisvuokrauksen suhteen, mutta varmasti, koska maailmallakin on kasvava trendi, niin kyllä tulee kasvaa Suomessakin. Niin toisaalta tämä meidän palvelu voi hyvinkin vetää yhteen tämmöisiä erilaisia
manageerausfirmoja, jotka alkaa sitten hoitaa ihmisten Airbnb-asuntojen ylläpitoon, niin toki meidän nettisivu toimii hyvänä alustana myös heille. Mikä teidän nettisivu muuten on? Mistä tähän pääsee tutustumaan niin konkreettisesti? Eli ihan yieldi.com osoitteesta niin Kuulostaa erittäin hyvältä. Lämpimät kiitokset, että pääsitte mukaan Builder Talkiin. Oli kiva jutella. Hei, kiitos tosi paljon, että saatiin tulla tänne. Kiitoksia.